Ollaan tekemässä Dauntlessin levyä numero 3. 3, onko se niinku 2 vai 4? 3 on niinku enemmän kuin 2. Ai jaa. Siis mikä tää on mesta? Herrasen Mikon studiossa sijaitsee tuolla alhaalla. Tämmönen oikein hieno punkkiluola. Ja siellä on tällä hetkellä Arto soittamassa rumpuja. Mones päivä? Nyt on päivä numero... Torstaina alkoi, nyt on sunnuntai. Eli monta se tekee, se taitaa tehdä 4. 4, niin kuin 3. Päivä numero 4. Yksi biisi jäljellä. Sitä se nyt hakkaa siellä. Ja mä näin se käymään kusella, koska mulla on kusihana. Joo. Täällä on meillä tämmönen suihku virkistään. Tässä voi käydä suihkussa. Tänne Arto tulee aina väliin vähän chillailee hetkessä. Silloin kun ei lähe, niin tää on yleensä semmonen aika viitosan näköinen pöntö. Käännän sinne ihan tälleen rehellisesti ja sit kusella, niin... Ihan meininki. Tää on vähän kuin Venäjällä. Tässä on vähän tämmöstä, joo. Kieltämättä aika tolleen soundillisesti, niin erittäin sellas punk fiilis tulee kyllä hyvinkin paljon. Mä en tiedä. Johtuuko siitä, että tää talo puretaan ihan kohta, vai mistä se johtuu? No niin, toimii. Vessa toimii. Toimii kun saatana studiovessa. Ei kuulu tapana sanoa. No niin, jatketaan matkaa. Nyt lähdetään katsoa, missä Arto soittaa tuolla sen kannut ja kuulemma myös taiteilija itse. Niin tää on nyt sit studio niinku M. Herranen. Kyllä. Vai mikä? Mikko Herrasen studio se on. Mä vähän... Shhh, jaa meni jaa, koska pitää... Sitä alkaa vituttaa, jos tulee kuva, niin ollaan vähän. Nyt on vähän semmonen kohta. Koko toi filmi. Ja. Majoitustilat, ne on tuolla alhaalla, mä unohdin äsken näyttää ne. Mut ne on tosiaan, siis tänne voi jäädä yhdessä. Mitä vittu mä selitän? Nyt on vähän tämmönen hiljaisempi hetki. Arto on varmaan lepäämässä jossain, eli siis syömässä varmaan roiskeläpäivänä tämmöset röökiä jossain. Se on niinku se, miten se saa boostinsa. Muut vetää jotain repulle ja jotain. Fuck that. Mennään katsomaan, mitä jengi puhuu. Ah, siinähän se itse artisti onkin. Just matkalla taas soittamaan. Se on varmaan vetänyt taas tarpeeksi röökiä ja roiskin läpi. Nyt lähtee. Mennään katsomaan, mitä täällä puhutaan. Täällä on jotain vittu basistin retkuja ja kitaristeja. Sulla on vielä tuottaja velho jostain. Joo, täällähän se istuu. It's a velho. Joo. It's a gondo. Mitäs me nyt ollaan puuhattu Ville tänään esimerkiksi? Tai oikeastaan näette kaikkien päivien aikaa. Muuta kuin syöty ja oltu. Ai me ollaan jotain rumpuja soitettu. Kaikki biisi tehty. Yksi biisi on tässä vähän. Tässä oli siviili. Joo.
Mikko? Vitulosti. Mitä sä Mikko teet? Mä äänitän täällä. Eli siis Mikko äänittää? Joo, mä oon tässä. Kuuntelen, kun Arto tulkitsee rumpuilla. Kun sä painat sitä nappulaa ja mä oon tässä niinku tälleen kuuntelemassa, että kaikki menee jees, niin mikä oikeastaan Ville sun rooli on sitten? En mä tiedä, missä mä oon. Missä mä oon? Kuka sä oot? Mikä tää, tää kellari ja ketä nää kaikki ihmiset? Mitä vittua me tehdään täällä? Näin ne levyt vaan syntyy. Terveisiä äitille. Ja siskolle. Ja siskolle, okei. Okay. Ville vaihtui samaksi. Joo! Kumpali vaihtoi.